Ei vittu mikä damage. Uskomattoman paska damage. Oi vittu. Tämä ei ole hyvä. Ihana meillä uusi pelaaja edes. Vittu tää on kauheet. Ei vittu. Ollapa makee vittu. Ja toi kuora ei kuole. Jos sä luulet, jos ei sen pysy vittu threatit tankilla, miten sen pysy threatit hinuna vittu. No ootko nähä Penny jo? Mitä vittua, mä en pyhitä tälle koko elämääni. Makeet noin vittu OP, mitä vittua, mä tiedykkään. Ollaanko me nyt redditsikin? Joo. Lembul. Liikkeelle pääsee, kato. Mikä tää time warp? Mikä se time warp, mikä se vittu? Se all day time. Ei saatana. Tosta. Ai saakeli. Vähän kallis. Ei niin pureskella niin, mitä sä näit. Sä niinku oppi mitään elämässä, voi helvetti. Yks, ei, nyt. Ei please, jonkin vitun rukuenta äsken, eikä tätä cloakia. Mieti. No hyvä, tuli ikuisenta. Se oli vitun pölö. Hei. Nyt shock vittu. Ja sit pomo face. Kinkin tulee kun kuuli viis. Halutaan myydä 2 kissaa. Uljes, tulee nyt. Yksikin kissa olis kiva saada myyntiin. Mitä vittu? Tulee sassi säädään. Vittu sun dulla ton juttu on pieni. Jees uus, mitä tää tapahtuu? Simpi kauempa. Otetaan vähän domakiin best. Otetaan vähän domakiin best. Säkkää tänään. Ei kenenkään tästä tietää joku. Joo, ei tästä kenenkään tietää. Voi vittun kyrpä, vittu mä vihan tää pomoa. Sitten mitä? VF soket, mä haluun liitsi. En oo saanut vieläkään vittu. Vittu. Rameko oli haluun olla mitään. Joku siellä joku vittu. Anna sit olla. En mä saa koskaan eri kaksi controllia. Kui vaikeetta vittu peli on. Mäkin mennä. Mä voin lähteä. Mitä vittu? Nyt hei. Tää on 2-5. Mä en tepsi alussa varmaan. Vittu renkku vittu. Se on... Ei vittu! Mitä? Tuu! Mä? Ah, vittu vittu. Mut mä olin siin vitusteli niin. Vittua siellä tapahtuu. Siis miksei me vaan saman tien otettu sitä vittu. Elämässä ei jotain mitään muuta varmampaa kuin pankkiryöstöt ja perseen pyyhkiminen. Oikeesti ei tarvitse miettiä vittu mitään muuta kahdesti. Jumalauta ensi. Ei tää on ihan paperi. Tää on hunut ihan missä sattu. Missä on hunut? Ei päilen. Onks se ihan fiksu? Kato jos päästäis face kaverille jo kunnolla. Ei. Tän yhdessä fightis vittu. Jep. Mä oon huono. Pelat. Se oli vitu hieno. Tuossa oli flow taas. 2016. Mihin Destro kuolee kahdesti? No mä kuolin uudestaan. Juu, kyllä sit nyt joku vittu puuttu. Killshot tosi kusee tosi paljon. Painaja niin jättui kyllä. Nice. Mikä se mahtaa? Hyy vittu sakeli ja siemen samassa lauseessa. Tai ei. Mitä täällä tapahtuu? Miksi ketä kuolee? Mä oisin odottanut Destroys kuolee vaan 3 kertaa. Ehkä 4. Sit tulee ne vittu mä unohdin koko vitun ringi. Aina joku dissas kissa. Mitä vittu? Dissas kissaa? Wow. GoPro cut. Vittu se ois kauheeta. Mä haluu, että kaikki näkee mun likaset nurkat täällä. Vitun Claude.